kulkee tässä. Ehkä sä voit kans lähteä pois täältä. Mistä? Minne? No, tässä. Poistu täältä. Poistu. Häivy sun persuprovokaatiosta. Anteeksi, voisitte Sä poistut nyt lähteä. välittömästi. Onko se joku sairas, mielisairas tyyppi? Voisitte lähteä. Kato täältä. Arko, Poistu täältä. sinulla on ääni. Siirrä. Tämä mies, joka koskee minuun, Okei. koskee juuri minuun sillä lailla, Joo. se ei ole sinun oikeus. Joo, mutta ne häivynyt. Minä olen kävelemässä tästä läpi, niin kuin moni muukin helsinkiläinen tai tamperelainen tänään on tekemässä. Sä oot ollut täällä järjestämässä jotain ihme häirikköperformanssia. Minä. Se oli hieno juttu, kiitos lausunnosta. Onko se jotenkin Tämän lausunnon mä ihmeissään tarvitsinkin. siitä, Ihan että naurettava tää homma. Tää on mun mielestä Sä naurettavaa. oot ihan Mä jatkan pelle matkaa. oikeesti. Voisitko sä poistua täältä muutama? Mä olen kävelemässä läpi tästä niin kuin muutkin kulkijat täällä kulkee läpi.